morjesta. Seuraavaksi lähdetään hei täsmäkuljettamaan tota kiveä kohti toisia palloja. Eli aseta pöydällä semmoinen layoutti, missä sulla on ykkönen lähtee tosta noin tähän timanttilinjan kohdalle, eli toiselle timanttilinjalle. Kakkonen, kolmonen, nelonen, vitonen, kutonen, seiska, kasi ja ysi. Ja sitten meillä on 15 panosta, niin kuin perinteeksi tullut. Ja tarkoituksena on boksauttaa noi pallot pois tuolta. No miten me se tehdään, niin merkataan tohon paikka, esimerkiksi liidulla tai pienellä teipin palasella, pallon verran suunnilleen tuosta pussin suusta. Ja sitten vähän ylemmäs tästä vallista, mitä toi on, niin laitetaan kivelle paikka. Sulla on tarkoitus, että sä pussitat tästä pallon ja osut näihin muihin palloihin. Tässä ei tarvi kertoa, mihin sä osut, mutta sulla on 15 kutia aikaa hakea se. Ja se pitää tehdä niin, että sä osut tähän valliin ja sit suoraan siihen palloon. Että sä et voi osua tähän ja tohon valliin ja sit tonne. Tai silleen, että sä hipaset tähän valliin ja sit osut palloon. Sitä ei lasketa. Ja yksi pallo kerrallaan. Mä itse aloitan tän niin, että mä lähden rullaamaan niin kuin luonnollisesti tätä palloa. Eli todennäköisesti mä osun 6, 7 tai 8. Ja sillä mä saan alkutuntumaan siihen vähän, että miten tää homma etenee. Ja sit siitä lähdetään kattoo eteenpäin. Katsotaan mitä äijän käy. No sehän osui just väliin, eli ei pisteitä. Ja sit kun osutaan siihen, niin se pallo otetaan pois tai no jos se menee tolleen pussiin, niin sit se saa jäädä sinne. Kyllä lasketaan. No kyllä, tämä on ihan samanlainen osuma kuin siihen kasiin. Lasketaan. Lähdetään vähän lähemmäs sitten. Äsken mä laitoin myötäkierrettä, eli vasenta sivua siihen. Nyt mä lyön ihan vähän keskikohan yläpuolella. Ja tässä alkuun, kun mä katon, ennen kuin mä lähden lyömään, niin mä haluan hahmottaa sitä kulmaa, missä mun pitää mennä. Ja nyt kun mä asun vaan yhteen valliin, niin mä haen jotain kiintopistettä tästä keskeltä pöytää, että mikä mun pitää saavuttaa. Eli nyt kun mä pussitan ton kympin, niin mä asun tohon valliin, ja kun mä asun about tohon keskelle, ihan keskelle pöytää, tuun tosta läpi, niin mä oon tosi lähellä noita. Ja sillä kuvalla mä vahvistan sitä, että mitä mun pitää tehdä ja yritän tuntea sen lyönnin.
Nyt mentiin vähän keskustan täältä alta, niin me osuttiin tähän näin. Jälkipito on tärkeä tässä näin, tai se, että sä seuraat ja aistit sitä, mitä tapahtuu, jotta sä pystyt sit säätämään sit seuraavaa lyöntiä. Aika samanlainen. Vähän kovempaa. 12 pallo lähtee, 3 maalia olisi jäljellä. Osuu se. Kyllä. Taisi olla mun eka kerta, kun pääsin läpi tänne, että miten osukin, että osu tähän videolle. No mut hyvä, käy sä kokeilees kans, hei, että miten sul onnistuu nää näin.